Mulla syntyi vuonna 1963 ja vielä muistan päivämäärän tammikuun 11. Mä olin juuri lopettanut kuukausipalkkaisen työn isossa huonekalufirmassa ja aloin freelanceriksi. Ei mitään rahaa, ei perintöä, ei mitään mahdollisuuksia niin kuin hyvään elämiseen. Siitä se lähti ja oltiin ostettu ensimmäinen oma asunto ja sinne tarvittiin huonekaluja ja mä ajattelin, että kun ei yhtään ole vielä olemassa kuin kirjahyllyt, niin tehdään niin iso tuoli, että koko perhe istuu samassa tuolissa. Ja kun pallotuoli oli valmis ja mä näin, että se pakattiin tehtaalla valtava iso pahvilaatikko, joka on lähes tyhjää täynnä, niin mä päätin, että sinnehän tehdään uusi tuoli sinne sisälle. Ja näin syntyi pastillituoli. Ja kun pastilli oli syntynyt ja mä istuin pallotuolissa, niin mä huomasin, että se on liian pimeä lukemiseen. Mä ajattelin, että tänne pitää tehdä ikkuna, katto ikkuna tänne pallotuoliin. Mutta sehän oli tyhmä idea ja sitten mä aloin miettiä sitä, että voiko sen tehdä yhdestä kappaleesta koko pallotuoli, joka on läpinäkyvä. Ja siitä se sitten lähti käyntiin. Ja tehdään samalla lailla puhaltain kuin noi kattoikkunat. Mä oon aina ollut kiinnostunut venesuunnittelusta ja mä vierailin yhdessä suomalaisessa venetelakalla, joka teki kaikki tuotteet lasikuidusta. Ja mä olin veneen päällä ja sisällä ja ihastuin siihen materiaaliin ja mä ajattelin, että minä käytän lasikuitua jossain, koska siitähän saa muotoitua ihan mitä tahansa. Ja kun mä lähdin tekemään pallotuolia, joka oli ensiksi kulmikas, niin mä jätin ensimmäisenä kulmat pois ja sen jälkeen niin tein sen kokoisen, että sinne mahtuu istumaan tai että sinne menee koko perhe sisään. Siitä se lähti. Sitten mä lähdin piirtämään sitä ja sen jälkeen se sitten alkoi poikia muita materiaaleja. Ja sitten tullaankin jälleen tähän kuplaan, että miten se voitaisiin tehdä tuota noin niin. Se oli niin kuin tavallaan pallotuoli ja sillä oli jalka alkuun, mutta se materiaali on niin heikko, ettei se siinä voi jalkaa olla. Ja sen jälkeen mä keksin tämän renkaan. Ja tämä tehdään samalla lailla kuin kattoikkunat tehdään. Tämä puhalletaan tähän kokoon. Ja rengas kiinnittyy automaattisesti, koska tämä on tällä kohtaa pienempi kuin halkasijaltaan. Tämä pysyy automaattisesti paikallaan. Mä sanoisin nuorille suunnittelijoille, tehkää ihan sama kuin minäkin. Toteuttakaa unelmianne ja tehkää ne ja tehkää vaikka itse ja ottakaa yhteyttä aina korkeampaan tahoon. Siitä se lähtee käyntiin. Ja jos tulee virheitä, niin ei se ole negatiivista. Silloin te ainakin tiedätte, mitä joku asia ei ole, niin se auttaa jo löytämään ratkaisu, mitä se voi olla. Siitä vaan töitä tekemään.